Tässä sitten aloitetaan stunttivideosa 1. Ja siitä sitten stuntataan. Eikö ookin mulla on hieno stunti, jos näette. Siellä näette vähän jaliskenttää. Nyt kuvataan, kun Matias stunttaa. Niin. No se kyllä vähän känyt, mutta ei kai siinä ole niin väliä. Wow! Minneköhän mä menen tässä, mutta ei sitä tarvittiin toi saatana. Tarvitseeko vähän kuvata mitä sattuu, Olli Aalto siellä ylhäällä. Mä tuun sinne mä kuvaan, kun sä hyppäät, mutta ei kai siinä sitten mitään. Tämmösiä on sitten meidän stuntit sitten. Ei nää oo oikein hienoja, mutta nyt näette kun Olli meistä paras tunteja. No ei se ollut oikein paras tunti, mutta siinä. Vähän epäonnistu tein. Hei, kuvaa Olli nyt. Mulla on hiekkasemmat kengät. Sitten tää Markus tuntia. Siinä näette mun tuntit. Oli siellä. Jos Olli tykätkää tässä videossa, niin kommentit aikaa. Markus. Joo. Ja nyt anna Olli se kännykkä. Laitatteko tänään YouTubeen? Laitetaan kaikki. Oikeesti. Onko sinä meidän videoita? No, joo. Mutta me ei ole vielä laittaneet vasta kotona. Mennään tähän alakalalle! Varokaa, siinä on liukasta! Matias, fail! Olli tuntuu tuohon seinässä. Nyt mä hyppään peittuun, että näet se muut kun mä hyppään.